Niin tässä se nyt on. Henna ja Lissun uusi hieno koti. Vaikka ei ne täällä vielä asu. Tästä tullaan pihaan. Siinä on pääovi. Täällä nurkan takana on autotalli. Se menee tonne talon alle. Mennään sinne myöhemmin. Katsotaan tästä piha. Todella iso. Maukas. On koirilla tilaa siellä juosta. Löytyy tuolla joku ihme peltokin tuolla perällä, mutta en tiedä mitä sillä kasvaa. Ei varmaan mitään. Sitten tästä sisälle. Tästä heti ulko-ovelta tonne kääntyy kellari. Siellä on minun ja Topin tilat. Täällä. Tässä on meidän ruokailutila. Siellä on jotain varastoja, pannuhuone tuolla. Tuosta pääsee sinne autotalliin. Se on ihan mukavan kokoinen autotalli. Täällä on nyt hirveästi tavaraa, Topin muuttokamat ja ylimääräistä kampetta, mitä täältäkin on talosta löytynyt. Tänne ne suunnitteli jotain bänditilaa ja nyrkkeilysäkkiä ja kaikkea sellaista. Täällä me sitten nukutaan. Siinä on meikä yösiä. Siellä on Topi, on tietokoneet ja kaikki. Vähän vituttaako Topi aina tuhisee Kuorsaanin kanssa. Täällä on kylppäri, suihkua löytyy. Sauna. Todellakin synkkä, mutta niihin saunan täytyy ollakin pieni, mutta ihan sopiva kokoinen kuitenkin. Mennään sitten takaisin tuonne yläkertaan. Tää nyt oli vaan tää pikku kellari tässä. Eli tullaan ulko-ovelle. Tuolla on tommonen ihme joku, en tiedä mikä huone. Tää on tosi pieni. Meinas tästä tehdä niinku eteisen. Todella tämmönen niinku. Tää ei oo mikään huone, tuo on vaan vessaovi otettu irti tuo. Täällä on ollut joku ihme ompelumesta, mutta eteisen meinasivat tehdä tästä. Sitten on heti kun tullaan peremmälle, niin keittiö. On ihan auki revitty nyt juuri tällä hetkellä, mutta on iso keittiö. Tässä oli ennen seinä, että tää oli vaan niinku käytävää tää. Ja tässä oli tiiliseinä. Ja sitten oli niinku ovi tonne keittiöön tässä. Tässä on vessa. Se on nyt vähän huonossa hapeessa, mutta on kuitenkin. Siinä tulee kodinhoitohuone tuonne perälle. Ja mitäs muuta? No tuolla on olohuone. Tai no, tässä on ensin makuuhuone. Tääkin on tässä niinku keittiö. Ollaan vielä tässä keittiössä. Niin tässä on heti tämmönen pieni makuuhuone. Se näkyy sinne tielle tuosta ikkunasta. Tämmönen. Täynnä nyt kaikki kamaa tietenkin. Sitten on olohuone. Todella isot ikkunat, mukava näkymä tonne pihalle. Tuossa on ovi, pääsee semmoselle terassille tuohon. On nyt vähän huonossa hapeessa, mutta hienot tapetit on valittu. Todella. Tuolla on tämmönen perähuone. Isompi kuin makuuhuone. Tää on niinku tämmönen joku oleskelutila kanssa. Tänne kaappeja, seinä. Jostakin näkyy sinne tielle. Tosi mukava. Kyllä toi piha aivan älytön. On tilaa. Tossa näkyy just tossa. Tässä näitten puitten takana on se entinen Euromarketin se torni. Siinä on nykyään Prisma. Tällaista. Tässä on tämmönen terassin poikainen tässä. Sitten on tommonen
patio. Semmonen grillausmeininki. Tuolta mä äsken chiikailin tänne päin. Tätä pihaa. Että sellainen talo.